mun ensimmäinen biisi, minkä mä oon ikinä Kelamankalle nauhoittanut nuorten sävelahjasta lauantai-illalla neljän jälkeen keittiössä, oli Sweetin Vikman Pam. Ja keskellä kappaletta äiti tuli keittiöön ja huusi, että saa mennä saunaa. Ja siihen, se on siinä piisin biisin kuuluu, se saa mennä saunaa. Hiljaa, hiljaa, mä nauhoitan nyt. Se on ne kohtaisimpia, se, se on jäänyt niin kuin mieleen. Vikman ja saa mennä saunaa.